Keskustan vaalivalvojaisia vietetään tällä kertaa täällä Public Corner -ravintolassa. Matti Väistö, millä mielellä konkaripoliitikko on seurannut tämän iltaisia vaalituloksia? No ihan rauhallisin mielin. Näyttää kohtuullisen hyvältä noin kokonaisuus, mutta Joensuun tilanteen todella vielä tarkkaan tiedä. Niin, tänään ollaan aikamoissa pimennossa oltu, kello lähenee 10 ja vielä ennakkoäänten varassa tässä olla, mutta niiden valossa näyttäisi hyvältä teidän tilanteen, että keskustan ääni harava. Mikä se on jälleen kerran tuo teidän salaisuutenne? No, ehkä siellä on tullut oltua hommissa mukana ja kansan parissa. Miltä tuo tuleva kausi sitten näyttää täällä Joensuussa? No, kaikkien tiedossa on, että kuntatilanne kautta maan on aika haastava. Meillä on omat kipukohtamme ja vääjäämättä talouden kanssa ollaan tiukasti tekemisissä heti uuden valtuustokauden alkaessa, koska näyttää siltä, että tulokehitys on aika lailla heikkenevä ja työttömyys sekin nousee ja tarvitaan uutta työtä, uutta yrittäjyyttä ja varmaan tarvitaan myös veroprosenttien tarkistelua vaalikauden alussa. Näyttää siltä, että perussuomalaiset pistävät pakkaa jälleen kerran sekaisin. Mitä mieltä tästä olette? No, toivon mukaan he ovat yhteistyökykyisiä, niin kuin uskon, mutta muutos heidän osaltaan on tietenkin aika merkittävä. Entäpä minkälaista porukkaa sitten keskustalta on Joensuun ja Pohjois-Karjalan valtuustoihin tulossa? No, oletan, että ihan aiempia vastuunkantajia ovat tottuneet siihen kuntapolitiikassakin. Kiitoksia ja mukavaa illanjatkoa. Kiitos.